Tadam, jakso 201. Vai mikä tämä on? Olisiko se jo 202? Onko se 202? Mm. Okei, okay, no niin. Joka tapauksessa. Hei, karanteenissa menee, tiedätkö, päivät, tunnit, kaikki sulloutuu yhteen. Joo, se on semmoista yhtä jatkuvaa pullomössöä sitten alusta loppuun, niin ei mikään ihmekään, että jos se nyt tiedetään, että onko niinku, mikä kuu, mikä valuutta, ei, mikä päivä. Mm. Ei, ei. Heti tähän alkuun niin otetaan tällainen määritä kuin palvelumaksut. Nordnet on ETF-kuukausisäästösopimuksen puitteissa tuonut 2,5 euron palvelumaksut, ja sehän nyt ei ole ollut sitten välttämättä ihan suosituimmasta päästä. Mitä, oletko saanut palautetta tästä? No mä oon saanut vähän palautetta, joo. Jos kumotaan se pahin tästä palautteesta, joka haiskahtaa aikamoiselle väärinkäsitykselle, niin se on se, että kululako eikö nyt ole mitään merkitystä. Sehän on selvä, että kululla on edelleen merkitystä. Kaikki se, mitä mä oon toitottanut näistä kuluista sijoittamisen yhteydessä, niin sillä on merkitystä. Kirjoitan myöskin tuollaisen blogin aiheesta, niin sieltä voi lukea rivien väristä mun mielialaa, mutta siellä on myöskin avattu tätä asiaa. Eli tosiaan sellainen henkilö, joka säästää ETF:iin kuukausisäästösopimuksen puitteissa, niin on tähän asti saanut tehdä sen ilmaiseksi. Eli ei ole edes maksanut välityspalkkiota siitä hyvästä, että tosiaan on survonut esimerkiksi 100 euroa kuukaudessa tällaiselle ETF-kuukausisäästötilille. Ja työnantajamme Nordnet on päättänyt laittaa siihen sellaisen 2,5 euron palvelumaksuun, eli siitä hyvästä, että Nordnet tosiaan ottaa ne rahat ja sijoittaa ne ETF:iin. Ja jos tässä nyt sitten vertaa siihen kaupankäyntikuluun, niin tuo palvelumaksu on aika siinä mielessä kohtuullinen, mutta totta kai, jos olet minimisäästäjä ja säästät vain 50 euroa kuukaudessa ETF-sopimuksen puitteissa, niin tuo 2,5 meinaa sentään sen 5% siitä sun talletetusta summasta, ja se on niin kuin siinä mielessä huono juttu. Sen tuottovaikutus pitkässä juoksussa, oli se sitten 10, 20 tai 30 vuotta, niin on suunnilleen se 5%, eli että kun sun sijoitukset sitten kasvaa korkoa korolle ajan yli, niin sitten lopussa, kun sulla on 1 000 000 000, niin se on 5% vähemmän se 1 000 000 000 kuin mitä se olisi ollut, jos tällaista tässä tapauksessa tätä 5% palvelumaksua ei velotettaisi. Ja ei mennä sen enempää siihen, että mun mielestä tämä oli niin kuin väärä kuulu väärässä paikassa, koska yhtä lailla, siis sehän on selvää, että eihän niin kuin Nordnet ole mikään yleishyödyllinen yhdistys. Täytyyhän se fyrkkaakin tehdä, mutta mun henkilökohtaisesta mielestä niin tämä tulovirta olisi pitänyt repiä jostain muualta. Mutta korjataan lisäksi muutama väärinkäsitys. Tämähän ei siis tarkoita sitä, että tämä 2,5 euron palvelumaksu, että jos sä et laita fyrkkaa sisään jonain kuukautena, niin se palvelumaksuhan ei veloteta, vaan se veloitetaan vain siinä tapauksessa, että sulla on jotain rahaa tilillä, joka sijoitetaan ETF:iin. Ja jos oletetaan, että keskimääräinen vuotuinen tuotto, saat keskimääräisen 7% keskimääräisen vuotuisen tuoton sijoituksille, niin 10 vuodessa tämä kulu on, tai haittavaikutus on 428 euroa, 20 vuodessa 1269 euroa ja 30 vuodessa vajaa 3000 euroa. Ja jos tämä niin kuin vielä suhteutetaan johonkin säästösummaan, niin jos säästät nyt esimerkiksi sen 100 kuukaudessa, niin se tarkoittaa sitä, että 20 vuodessa niin se 100 kuukaudessa näillä tuotto-olettamilla on vähän päälle 50 tonnia suhteessa siihen palvelumaksuun, joka silloin on se 1200 ja risat. Ja sitten jos jaksat 30 vuotta kärvistellä, niin sun tuotto-odotus on 117 000 euroa, jolla sä oot joutunut maksaa tästä palvelusta sen vajaa 3 tonnia. Eli jos on vähänkään isompi summa, niin ei tämä nyt niin kuin siis sit kuitenkaan niin kuin tällainen
maailmanloppu showstopperi ole, mutta siitäkin huolimatta niin se on aivan totta, että tota, maailmasta kun löytyy tosi kustannustehokkaita vaihtoehtoja, niin kannattaa aina, niin kuin on mahdollista minimoida kulut. Ja, tota, ja me eletään niin kuin suuressa maailmassa, missä on erinäisiä vaihtoehtoja, ja näin ollen, niin tämä kulutietoisuus on hyvä asia. Ja tässä nyt sitten vinkiksi sille tavalla, että jos säästää tällaisia pienempiä summia, niin totta kai sä voit olla tallettamatta euroja joka kuukausi, vaan kerätä sellaisen taistelupläjäyksen, jonka sä sijoitat sitten vaikka neljännesti vuodessa tai kaksi kertaa vuodessa, jolloin sulla menee vaan se, jos esimerkiksi kaksi kertaa vuodessa laitat, niin silloin siitä menee vitonen, ja sitten jos se summa on isompi, niin se prosentuaalisesti on pienempi. Eli kyllä tätä pystyy kiertämään, mutta tota, joka tapauksessa, niin oli se sijoitustyyli mikä tahansa, niin sun kannattaa siis keskittyä niihin kokonaiskuluihin. Et mä oon niin kuin jossain määrin ollut vähän niin kuin ihmetellyt sitä, kun kauppaa käyvät, niin itkevät niitä meidän välityspalkkioita ihan puhtaasti sen tuijottamalla, eli tämä välityspalkkio on koko ja huomioimatta, mitä se välityspalkkio sulle ostaa suhteessa moneen kilpailijaan. Yhtä lailla niin meillä on Suomessa vähän tota, muusta pohjoismaista eroava hinnoittelumalli, ja tota, minä en siihen tiedä, että mitä ne perustelut on tai logiikat on muuta kuin, että totta kai suomalainenkin liiketoiminta pitää olla kannattavaa, ja tota, tämä on kuitenkin liiketoimi, mutta tota, jätetäänkö Miikka tämä asia nyt tähän, vai haluatko sä mahdollisesti lisätä tähän jotain? Kerrotaan nyt vielä tämä palvelumaksu, niin mitkä sun vinkit nyt on semmoiselle kavereille, jotka on säästänyt vaikka 50 kuussa? Eli se harvenna on, sitä joo. väliä ja isompi summa kerralla, jolloin kyllä. näitä velotuksia tulee vähemmän. Kyllä, juuri onks näin. Onko mitään muuta? Onko nämä ETF-t edelleenkin ainoa paikka, mihin sä voit laittaa rahaa? No ei, siis voihan sitä rahaa laittaa tosiaan kustannuksettomiin indeksirahastoihin. Mutta tota, ETF:ssä on tietynlaiset edut tällaiselle pitkäjänteessäästäjälle, ja ne ihan lyhykäisyydessään, niin ne edut on esimerkiksi se, että niihin ei synny käteisjarrua suurten merkintöjen tai lunastusten yhteydessä. Eli esimerkiksi kun on pörssiromahdus, niin aika monet jopa instikat juoksee luukulle ja haluaa lunastaa, vähentää sitä jonkun tietyn rahaston riskiä ja niin kuin lunastuttaa niin kuin ison määrän omistusta rahastossa, ja silloin se ottaa siihen, että rahasto joutuu myymään osakkeita markkinoille ja keräilemään sitä rahaa, ja sitten siinä voi olla puoli päivää, että sulla on muutama reilukin prosentti tota noin, niin käteistä indeksirahastossa, jota se totta kai yrität peittää futurilla, mutta se ei ole täydellistä, ja tota, ETF-rahastossa tällaista ongelmaa ei ole, koska varsinainen kauppa käydään pörssissä ihan niin kuin osakkeiden tapaan, ja sitten tota kaikki isot merkinnät ja lunastukset, mitä sellaiset niin kuin merkintävälittäjät harrastaa jatkuvasti, niin on se, että rahastoa merkitään tällaisella rahaston merkintäyksikön avulla, ja merkintäyksikkö on siis se rahaston osakesalkku pienoiskoossa, eli Jos 100 miljardin ETF:ään tai miljardin ETF:ään tuodaan 10 miljardia uutta rahaa, niin se ei hetkauta sitä kyseistä ETF-rahastoa millään tavalla, koska se uusi raha tuodaan osakekorin muodossa, eli se tulee sitten, se on heti, niin kun, se juoksee heti se varallisuus sinä hetkenä, kun se laskeutuu rahastoon. Toinen huomio. Tuohon on pakko keskittää okay. tuohon kohti, niin nuudethan ostaa ETF:t suoraan laidasta. Oli se ETF-kuukausisäästö tai sitten yksittäinen ETF-sijoittaja. Joo. Hän ei saa sitä i-navia tai navia, mikä esimerkiksi noissa sijoitusrahastoissa on. Että jos se spredi on vaikka prosentin tasolla, niin sut menee heittämällä 0,5% siitä kankkula kaivoon, jossa se oikein se i-navi-hinta pyörii vaikka se spredi puolivälissä. Se on totta. Mä toisaalta niin uskon, että Nordnetin traderit ymmärtää ton asian, että ne hoitaa sen niin kuin tyylikkäästi. Mutta että jos sä oot itse liikenteessä, niin toi on erittäin tärkeä asia muistaa, että tosiaan seuraa sitä i-navia, tietää missä se oikea hinta on milläkin hetkellä, ja i-navi on nykyään aika niin kuin yleisesti
saatavilla kutakuinkin jokaiselle indeksi ETF-rahastolle, että siinä mielessä sitä kannattaa tuijottaa. Ja ehkä just tästäkin syystä, niin tämä, että Nuunet on niin kun lanseerannut tällaisen kuluttoman tavan säästää ETF-rahasto on ollut niin mielettömän hieno tuote, niin se on ehkä siihen se niin kuin vähän niin kuin osuu sitten se paha mieli, kun siihen sitten tuodaan tällainen palvelumaksu, joka sinänsä on niin kuin, siis totta kai ymmärrettävä sikäli, että jostahan Nunettikin on rahat tehtävä, mutta niin kuin sanottu, niin mun mielestä se olisi voinut ohjata johonkin muualle. Sitten se toinen syy, miksi ETF:t on parempia pitkäjänteisen säästäjän kannalta, niin on totta kai se, että kun tavallisessa rahastossa tapahtuu paljon tällaista, että sinne tulee niin kuin iso läjä rahaa ja sitten se rahasto joutuu ostamaan osakkeita ja sitten taas tulee pörssiromahdus ja se rahasto joutuu myymään osakkeita, niin rahastoon syntyy kaupankäyntikulua. ETF:ään kaupankäyntikulua ei synny muuta kuin silloin, kun vertailuindeksin koostumus muuttuu ja rahaston täytyy ostaa ja myydä osakkeita niin, että se on vastaa sitä vertailuindeksiä. Siinä on se toinen syy. Et siinä mielessä niin ehkä sä osuit siinä mielessä, Miika, ihan oikeeseen, että ETF on niin kuin siis piensijoittajan kannalta vähän hankala ja se tuo palvelu, mikä meillä oli niin suvereeni ja nyt sitten niin se olisi mun mielestä saanut jättää suvereenis, koska se oli niin vallottavan loistava niin kuin palvelu. Näin. Kiitos, kun sain purkaa mielipahaani rahapodiin. No niin, sitähän tuli purettua oikein kunnolla. Niin. Okei, mennään muihin tämmöisiin ajankohtaisiin korona-aiheisiin. Tuossa on tuloskausi. Sieltä on tullut hyvin tuloksia, jotkut isot firmat vielä raportoimassa, mutta iso kuva on nyt aika selvillä. Eli moni firma, kun tämä kvartteri ehti täällä Euroopassa ja USAssa niin pitkälle ennen kuin se korona oikeasti rantautui tänne, niin ihan hirveästi hitti ei tullut. Ei vielä, joo. Q1 aikana, että tulokset oli oikeasti ihan siedettäviä. Mm. Ja sitten mitä firmat sanoo Q2, ei sano mitään, ei tiedä, ei pysty sano mitään. Ei ole pahaa, ei ole mitään pahaa näkyvissä. Mutta jotkut firmat on sanonut pikkusen enemmän kuin toiset. Mä nostan pari tästä. Esimerkiksi Finnair, se kertoi, että nyt oikeasti tarvitaan uusannilla lisärahaa 500 miljoonaa euroa. Muistaakseni Finnairin market cappikään jo 500 miljoonaa euroa, eli tämä on iso purske. Eli jos sä omistat Finnairin nyt jollain steikillä, niin varaudu sitten siihen, että uussantia pukkaa, eli pääset sitten uusi merkitsee uusia osakkeita, jotta Finnair saa kassan kondikseen, vaikka mun käsityksen mukaan Finnair oli aika vahva kassa verrattuna monen muuhun lentoyhtiöön. Mm. Kyllä. Ja toinen juttu, niin Nokia, se tuli itse asiassa tänä aamuna. Myös heillä yhtiökokouskutsussa on tänne maininta, että he haluaa valtuutuksen, että heilläkin on mahdollisuus laskea liikkeelle uusia osakkeita. Se on vaan valtuutus, se ei ole mikään päätös vielä, ja se yhtiökokous antaa tämän sitten hallitukselle käynnistää, jos tilanne eskaloituu. Mutta voiko riivien välissä nyt lukea sitten, että sieltä oikeasti Nokialtakin uusi anti mahdollisesti saattaisi pukkaa, että kaiken näköistä huhua tuossa Q1 aikana Nokiasta oli, että siellä oli jonkin näköistä nurkanvaltausta ja ties mitä menossa ja huhutti, mutta mitä semmoista niinku konkreettisempaa sitten oikeasti tullut, että mielenkiintoisia aikoja tässä nyt eletään, että kyllä, Nokiassa tulee paljon hyvin ristiriitaista informaatiota, että viime vuonna niin puhuttiin, että joo, että osinko tulee, ja sitten yhtäkkiä vedettiin liinat kiinni muutama kuukausi jälkeen, ja ihmetyttiin, että eikö ne oikeasti niin kuin tiennyt 2 kuukautta sitten, mikä tilanne oli, ja sitten on tullut tällaista takeover-signaalia, ja nyt sitten tällaista, että se on vähän vissiin niin kuin sellainen pelilappu nykyään tämä Nokia. Joo, ja sitten totta kai piensijoittaja etenkin halusi tietää Nokiasta vähän lisäinformaatiota, missä se menee ja niin poispäin. Mutta tähän yhtiökokoukseenkaan, niin sitä ei pidetä minään fyysisenä eventtinä mihinkään, tai sitä itse asiassa pidetä minkään näköisenä eventtinä. Piensijoittaja voi etukäteen vaan äänestää tiettyihin ehdotuksiin ja vastaehdotuksiin, mutta he ei pääse paikan päälle tänne yhtiökokoukseen. Eli tavallaan Nokia kyllä itsekin valtaa aikamoisessa tunnelissa tällä hetkellä, ja sanotaan, että piensijoittaja on nyt aika heikolla jäillä siinä, että mihin suuntaan se firma on oikeasti menossa. Joo, kyllä. Oliko sulla muita esimerkkejä vielä? No sitten ehkä lentoyhtiöistä, niin kaikki varmaan hommas Norwegian, että Norwegian kertoo, että he laittaa oikeastaan hommat säppiin ensi vuoden puolelle pitkälti tässä, ja porukkahan ehti jo tuolla
Tanskassa ja Ruotsissa irtisanoi, ja tuota, sielläkin ihan massiivinen anti tulossa, ja tarkoitti, että osakkeenomistajalle taisi jäädä 5%, tai nykyisillä osakkeenomistajalle vain 5% enää tästä. Niin, eli tästä, ne, jotka aikaisemmin omisti 100%, niin ne omistaa nyt sitten tuon annen jälkeen 5%. Niin, tai sitten kun nämä kaikki valtion velkajärjestelyt ja annet tulee tehty, niin tuota, aika iso juttu tässä, mutta mehän joskus aikaisemmin puhuttiin, että lentobisnes on vähän tämmöinen tuota, riskibisnes, ja ehkä se sitten sieltä muutama vahva firma lopulta kuoriutuu ulos, kun tätä kriisistä tullaan, mutta tota, aikamoista tuho se jättää jälkeen. Kyllä. Ja, tota, ja sitten tota, oletko huomannut, että tämä Boeing, on, siitäkin on huudeltu Jenkkilässä, että se on niin kuin aika huono sapessa yllättäen, niin kuin Rahapodista pystyy jo kuulemaan niin kuin muutama kuukausi sitten. Stokka näköjään panttaa maksuja, eli sen alihankkeet ja sille myyvät, tavaraa myyvät pienfirmat, niin ne on ihan helisemässä vähän sellainen niin kuin yritysjärjestelykonkurssin paikka, signaalia, että sieltä kyllä tulee. Joo, no sehän käynnissäkin jonkunnäköinen, nehän failas sen sitten, että ne jonkin tämmöiseen velkajärjestelyyn hakeutui jo. Joo. Yrityssaneeraus, mutta se ei ollut vielä konkurssi, että tota, no, no siellä on kuitenkin paljon kiinteistöä ja sun muuta liiketoimintaa, indeksiä tämmöistä, niin tota, niitä voidaan joutua tässä nyt uudelleen järjestelemään huonoihin hintoihin tietty. No sit mä huomasin semmoista, että hei, työeläkeyhtiöt, tää, jotka sinun ja minun eläkkeitä pyörittää, tai siis pitäisi pyörittää jatkossa, me ei vielä olla eläkkeellä, mutta tota, jotka kerää näitä eläkevaroja nyt työssä käyviltä ja maksaa eläkkeitä nyt eläkkeellä olevilla, niin ei Q1 mennyt ihan hyvin heilläkään silleen, että mä katselin, että sekä Varma että Ilmarinen taisi molemmat tehdä noin 4 miljardin sijoitustappiot, eli 8 miljardia yhteensä. Ja tota, jos se suhteuttaa siihen, että Suomessa vaikka 5 miljoonaa asukasta, niin se on noin 1500 euroa per suomalainen. Nämä kaksi suurinta eläkefirmaa sai aikaiseksi. Et siinä onkin vähän sitten kuromista seuraaville kvarttereille, mutta tota, kyllä se niin kuin sijoitustappio mielessä, niin tämä rupeaa olemaan jo tämmöisiä ihan maailmanennätyslukuja, jos sä mietit, tai siis ainakin suomennätyslukuja siltä osin, että 8 miljardia, molemmilla todella isot sijoitustiimit. Eikö he nähnyt kristallipallosta, että tota, jotain on tulossa? Sille, että mieti nyt, jos possaisit, että sä myyty helmikuussa pois ja pistetty pelkkää tota, beariin sinne tai jotain muuta puttioptiota, niin mä sanon, että Suomessa nautittaisiin aika mehukkaita eläkkeitä tästä eteenpäin. Joo, mutta siis niinhän se on, että eihän ammattilaisetkaan osaa ennustaa kurssiliikkeitä ja mustia joutsenia tai mitään muutakaan, että tota, mun on ulkomuistista nyt vähän vaikea suhteuttaa tota, varmaan 4 miljardin kurssitappiota, mutta tota, ottaa huomioon, että siellä on niin kuin kolmannes no, se varasta. Oli 7-10% siitä, kun tota, koko varallisuudesta tuli tappiota. Okei, no sehän on ihan kohtalainen luku. Toivotan vaan, että siellä ei mikään näistä Black Box hedge-rahastoista, johon se on vissiin sijoittanut kolmanneksen varallisuudesta, Satana, mä katsoin semmoista riviä Varman laskelmasta, missä lukee pahat hedge-rahastot, niin siellä oli yli 1 miljardi, tuli tukkaa jo pelkästään niistä. No niin, hienoa. Me joskus aikaisemmin mietittiin, että mitä nämä on, näissä on ihan jäätävät kulut, ja mutta tavallaan, että hei, jos se tuottaa paremmin kuin muut sijoitukset, niin ei siinä sitten mitään. Ja hedge-rahastot pitäisi oikeasti tuottaa paremmin, koska ne on rakennettu sillä tavalla, että markkinatilanteesta riippumatta absoluuttista tuottoa. Ja tota, mä luulen, että varma tapauksessa tästä tulee markkinatilanteesta riippumatta absoluuttista tappiota niin kuin näistä sijoituksista. Toivotaan, ettei tule, mutta tota noin, niin jotenkin niin kyllä pelottaa toi kyseinen positio siinä mielessä. Tota noin, niin, joo, ensimmäinen kvartaali takana, vähän niin kuin merkkejä siitä, että se korona olisi purru. Siis tehtiinhän me jonkunnäköinen maailmanennätys siinä, että miten paljon maailmantalouskin dippaa Q1:ssä niin kuin historiallisiin lukuihin nähden. Jenkkilässä se taisi olla 4,8% miinusta BKT:n tota noin, niin, arvonmuutos Q1:llä. Ja, tota noin, niin, ja se on, sehän on niin kuin
jos se oli miinus 0,1 silloin, kun oli finanssikriisi, niin sen voi suhteuttaa siihen. Mutta se tosi järkälle huolenaihehän on se, että monet meitä huomattavasti viisaammat niin olettaa, että niin kuin takkiin tulee Q2 aikana yli 30%. Uh-huh. Siis se on niin kuin out of this world -tyyppinen supistuminen, että sinänsä niin se, mikä menee nopeasti ylös, niin se tulee yleensä nopeasti alas, ja se, mikä menee nopeasti alas, palautuu yleensä aika lailla vastaavalla tavalla kohtalaisen nopeasti myös ylös, mutta yhtä lailla niin tässähän on vähän niin kuin huolia tästä koronasta, että minkälainen se palautuminen nyt sitten on. Et tässä Titanien taistossa, joka nauhoitettiin eilen illalla, niin oli sinänsä hyvää keskustelua siitä, että minkä näköinen tämä koronavaikutus on ja mitä markkinat nyt tällä hetkellä hinnoittelee, ja niin kuin jonkunnäköinen semikonsensus tai enemmistö oli sitä mieltä, että markkinat tällä hetkellä hinnoittelee tämän koronaviruksen sillä tavalla, että nyt kunhan me saadaan tämä tartunta-aalto tässä laantumaan ja niin avataan yhteiskunta, niin sitten se on easy sailing, ja taskuun jäi Jenkkilässä 2200 miljardia dollaria ja niin kuin yrityksille ja muille, ja Suomessa 14 miljardia, ja jonka nyt sitten veronmaksajat jossain vaiheessa sitten joutuvat maksamaan, mutta siinä mielessä niin tässähän on tällainen tietynlainen perusselitys sille, mitä me nyt nähdään, että niin kuin uutisoinnista ei tule kyllä mitään positiivista tällä hetkellä, ja osakekurssit sen kun porskuttavat ylöspäin. Niin, voisiko se nyt olla, että tavallaan, että se kuka saa tätä velkaa ja tappiota, niin se on ne valtiot ja veronmaksajat sekä keskuspankit, Fedi, EKP, mutta ketkä tulee oikeasti tästä koko hässäkästä vähivaurio ulos, niin on firmat. Ja ne firmat on ne, jotka oikeasti tekee ne pörssikurssit tonne. Mm. Ja monet indeksit, mitä me nyt seurataan, niin nehän takoo jo melkein vuoden ATH-lukuja. Ja vähän riippuen indeksistä, niin se saattaa olla, että siellä on vaan niitä isoja yrityksiä, mitkä oikeasti on niin kuin, mennyt vähän kuin vesi hanheselästä tämä kriisi tästä ohi. Varsinkin, jos ne toimii jollain tavalla niin kuin digitaalisesti, että neillä ei oikeasti semmoista isoja toimitusvaikeuksia tai muuta katkoksia bisnekseen ollut. No Amazonhan taisi tehdä nyt niin kuin kaikkien aikojen ennätyksen Q1:llä tulosennätyksen ja juuri näillä FANG-yhtiöillä, eli Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Google, niin niillähän menee aika lujaa just tällaisena aikana. Yhtä lailla niin tuosta sun kommentista voisi niin kuin ehkä kritisoida nyt sitten näitä tukipaketteja, mitä valtiolta tulee, mutta se voi olla, että se on ihan paikallaan, ja varsinkin sen takia, että ne on hyvin tylppäkärkisiä toimenpiteitä siinä mielessä, että siellä siitä tukipaketin rahasta, niin siitä iso osa valuu Kankkulan kaivoon erinäisten ilmiöiden kautta, muun muassa tietynlaisen poliittisen kleptokratian niin kuin ilmentymänä, eli siellä niin kuin jengi vähän mulle sulle jakelee niitä fyrkkoja niin kuin omille äänestäjille, ei välttämättä niin kuin koodista sitä tukea sinne, minne sitä oikeasti tarvitaan, ja sellaisia merkkejä on Suomessakin nähty, ja mä taisin viime jaksossa muistaakseni jo mainitakin just sen, että Jenkkilässä niin 100 miljardia menee sairaaloille, 150 miljardia menee osavaltiolle ja 170 miljardia menee sikarikkaille kiinteistömoguleille, että sen voi niin kuin itse kukin omassa pienessä päässään miettiä, että mitenköhän sellainen päätös on saatu aikaiseksi. Niin, no jos katsoo vaikka Suomen valtion velkaa ja kolme vikaa kriisiä tästä, eli se finanssikriisi 2008-2009, se jätti pahat arvet siihen, miten paljon otettiin lisää velkaa. Sitten tuli Kreikan kriisi, oliko 2011, ja taas otettiin lisää velkaa, ja nyt on tämä kriisi, koronakriisi, ja taas otetaan lisää velkaa. Eihän se velka ole sulanut tässä matka-aikana yhtään mihinkään. Siitä tulee aina tämmöisen niin kuin per kriisi hyppäyksittäin aina lisää, mutta
eihän ne firmat jää sitä nyt maksamaan tänne, vaan tota, se valtiot jää nyt sitä sulattelemaan ja sitten kun tullaan kriisistä ulos, niin eihän nyt firmalta voi ottaa tavallaan saman tien takaisin niitä rahoja, mitä on otettu, koska tää, se orastava kasvu tyssäisi taas sit siitä ja sitten se oikeasti se valtio jäänyt sen niin kuin ison velkavuoren kanssa. Tässä on joku tämmöinen, niin en osaa sanoa, mikä tässä nyt on, tuo rakenteellinen vika tässä hommassa, että se jokainen kriisi nostaa näitä velkaleveleitä, mutta niistä ei ikinä päästä eroon. Sä et ole tuossa kanassa millään tavalla yksin, niin kuin sä tiedät, ja onhan se niin, että puhutaan niin kuin Fediputista, eli että kun, tai keskuspankkiputista, että kun hommat alkaa näyttää ikäviltä, niin keskuspankki tulee ja pelastaa päivänä, ja taas osakekurssit sen kun porskuttaa. Siis rationaalisesti, niin sehän on ihan oikeutettua sinänsä tukea markkinoita ja tarjota tällaisia tukipaketteja, niin kauan kuin ne tukipaketit maksaa vähemmän kuin se haitta, minkä ne ikään kuin ehkäisee. Mutta siis tämähän on ihan abstraktia, kuka sen tietää, minkä se haittaa olisi tulossa, ja kuka tietää ylipäätään, miten paljon sillä kyseisellä euromäärällä saadaan ehkäistyä. Et sehän on niinku, tää on nyt tällainen niinku hypoteettinen arvailu, mutta siitäkin huolimatta, niin kyllähän mä näkisin, että rahoitusmarkkinoita pidetään käynnissä keskuspankkien avulla ja että tukipaketteja noin niin kuin periaatteellisesti tarjotaan, niin se on niin kuin tällaisella abstraktilla tasolla ihan ok. Se käytännön toteutus menee vaan ihan kankkulan kaivoon, ihan pieleen. Ja tässä on myöskin se ongelma, mitä tämä keskuspankki interventio on osoittanut, että joo, se tavallaan niin kuin ostaa aikaa, mutta se ei niin kuin poista ongelmaa. Ja näin ollen, niin siinä vaiheessa, kun keskuspankki on viimeiset 10 vuotta niin kuin ostanut aikaa, niin sitten se on vähän niin kuin oman toimintansa panttivankina. Sitten se ei voi vaan lopettaa. Ja tätä kautta syntyy sitten tällainen niin kuin House of Cards, joka jossain vaiheessa niin kuin sitten tulee silmille. Ja se on niin kuin vaikea nähdä, ettei se nyt tulisi silmille tällaisella niin kuin tämän koronaviruksen kautta. Joo, tuossa on semmoinen homma, että nythän katsoo jotain charttia, vaikka reaaliaikaista charttia melkein päivätasolla, kuinka ne keskuspankkien taseet paisuu. Se on ihan pystysuora viiva. Se kiipeää johonkin kohti. Mutta milloin ne päättää, että nyt riittää, että nyt me ei pistetä enää, niin mitä sitten tapahtuu? Koska se on nyt tavallaan se niinku signaali, että kun ne ostaa ne kaikki velkapaperit, oli ne sitten valtioiden, yritysten, kuntien, kaupunkien bondeja, jopa junk bondeja, tämmöisiä niin kuin huonon reitingin bondeja ostetaan sinne, jotta saadaan tavallaan vapautettua sitä rahaa tänne rahoitusmarkkinoille, joka menee sitten aika pitkälti varmaan osakkeisiin se sijoituksena, joka pumppaa taas näitä kursseja ylöspäin. Mutta milloin on se piste, että oikeasti nyt riittää, että nyt oikeasti pistetään hanat kiinni. Onko se, että se reaalitaloudessa tapahtuu nyt jotain? Jenkeissä 25 miljoonaa työtöntä tuli tässä muutamassa viikossa. Pitääkö ne päästä eka töihin, jotta voidaan pistää tämä rahahana kiinni? Vai riittääkö se, että ollaan niinku kurssit on ATH-lukemissa, että tällä sitten pistetään hanat kiinni? No tässä mun mielestä just tämä vastaus tähän on, tulee oikeastaan se meidän rahapodissakin käyneen Morten Mikkoksen kautta, joka puhuu paljon tästä niinku luovasta tuhosta. Eli nyt tässä niinku viimeisten 10-15 vuoden aikana, niin sitä luovaa tuhoa on estetty toimimasta, eli ollaan keskuspankkivetoisesti pidetty niin kuin ihan läpimätää potilasta niin kuin tekohengityksellä käynnissä, ja kun se taas olisi, no tämä on nyt huono esimerkki näinä aikoina tietenkin, mutta joka tapauksessa niin luova tuho on siinä mielessä kustannustehokasta, että jos ei se business tai idea niin kuin periaatteessa pärjää omillaan, niin ei sen kannata olla olemassa. Et se on niin kuin ihan tarkoituksenmukaista, että tämä niin kuin yritysmaailma, survival of the fittest -tyyppinen darwinistinen ajattelu saa olla käynnissä. Ja nyt niin kuin tällaisella tekohengityksellä ollaan, niin kuin, vaikka me tullaan eri suunnista, niin kuin me aikaisemminkin ollaan todettu, niin Eurooppa on niin kuin päätymässä tällaiseen niin kuin japanimaiseen niin kuin nollakasvu saaralle seuraaviksi kymmeniksi vuosiksi. Ja se ainoa, siis read my lips, se ainoa keino saada inflaatiota käyntiin, sellaista terveellistä inflaatiota käyntiin
millä tahansa talousalueella on tuottavuuden kasvun kautta. Ja tuottavuuden kasvua ei saada aikaiseksi millään muulla kuin että investoidaan uusiin menetelmiin, joilla tuotetaan enemmän vähemmällä vaivalla. Tämä on siis täysin siis ainoa tapa, millä me saadaan inflaatio uudestaan käyntiin. Mehän ollaan puhuttu myöskin siitä, että okei, että nyt jos rahan arvo laskee loputtomasti, niin eikä se inflaatio lähde sitä kautta, ja se on totta. Jos se lähtee sitä kautta tosin kasvamaan, niin sitten meillä on aivan järkyttävät ongelmat sitten kuitenkin niin kuin siitä syystä, että se on just tarkoittaa sitä, että rahan arvo laskee loputtomasti, ja inflaatio voi lähteä niin kuin laukkaa niin kuin hyperistikin. Mutta Mä oon niin. Vähän sitä mieltä, että tämä inflaatio, niin se ei tästä nyt tästä rahan painamisesta EKP täällä euroalueella ja sitten tuolla Jenkeissä, se ei lähde käyntiin. Nämä on vaan niin iso, do big to fail, niin se ei lähde täällä. Mutta esimerkiksi, jos muistaa vaikka Aasia-kriisi, taisiko olla 1998, niin sitten kun tämmöinen yksittäinen valtio, joka on paljon pienempi, joka on ehkä dollarisidonnainen, niin semmoinen kun joutuu kriisiin ja vähän koronaakin tulee siihen mukaan, niin siellä se keskuspankki ei voikaan painaa sitä rahaa samalla tavalla, koska se tavallaan tekisi siitä ihan banaanivaluuta siitä, ja sitten se oikeasti se sulaa koko valtio siinä. Mutta siitä tässä on kyse, että nythän ne tehdään banaanivaluuttoja eurosta, dollarista, juanista, kaikesta. Ne on liian kovia valuuttoja, että täällä voi oikeasti ihan huoletta painaa sitä rahaa, kun me molemmat se tehdään, sekä se euroalue että Jenkkilä. Mutta jos sanotaan vaikka Indonesia rupeaisi tekemään sitä samaa, niin se olisi, että sä haastaa vista Indonesia, että se on niin kuin, se joutuisi oikeasti iso kriisi. Tässä on mun mielestä hirveän mielenkiintoinen huomio, ja se on just se, että kun kaikki päävaluutat tekee sitä yhtä aikaa, niin silloin suhteellisesti kukaan ei, niin kuin, mistään valuutasta ei tule sitä banaanivaluuttaa, ainakaan ihan heti. Että jos pelkästään euroalue tai pelkästään Jenkkilä tai pelkästään Kiina ja muut tekisi tätä, niin se voi olla, että se on selvää, että se kyseinen valuutan arvo laskisi ihan hemmetisti. Mutta nyt kun kaikki päävaluutat tekee sitä, niin tässä niin kuin ostetaan tavallaan aikaa, mutta tämä on niin kuin aika hurjaa liikehdintää ja aika hurjaa tekemistä siinä mielessä, koska tällaista ei ole tehty aikaisemmin. Ja sitten siinä on myös sekin, että nyt kun on globalisaatio, kaikki maat on niin riippuvaisia viennistä. Jos et sä tee tätä rahan painamista ja kaveri tekee, kaverin valuutta saattaa heikentyä, mutta se tarkoittaa myös sitä, että sun vientituotteet on taas niin kuin suhteellisesti kalliimpia sit siellä, niin ne ei välttämättä mene kaupaksi, sä joudut itse vaikeuksiin, joten ei muuta kuin tiedät sä mukaan rahan painamiseen, jotta homma pysyy käynnissä. Joo, ja niin kuin sanottu, niin tämä rahan painaminen on käytännössä tätä määrällistä elvytystä, eli sitä, että keskuspankki ottaa niin kuin tietokoneelta, kirjoittaa luvun, että nyt me ostetaan tällaisen miljoonalla, triljoonalla noita papereita tuosta noin, ja sitä rahaa ei ole ollut olemassa, vaan se keskuspankki tosiaan ostaa ne tyypillisesti ne bondit markkinoilta, ja sitten silloin ne taseessa tästä johtuen, keskuspankkien taset paisuu, kun sinne tulee enemmän ja enemmän tällaisia bondeja, jotka sitten kuitenkin myöskin pikkuhiljaa alkaa erääntymään ja tase supistuu. Et siinä mielessä niin tässä on tällainen automaatti, että se raha ei jää sinne hilillumaan. Mutta nyt jos sitten lisäksi ihmetellään sitä, että katsotaan näitä pääsyitä sille, että miksi tässä pörssikurssit nousee, niin vaikka kurssit on tällä tavalla niin kuin ikään kuin kuralla, niin Lepikön Jukalla oli hirveän niin kuin mielenkiintoinen huomio siinä mielessä, että hän, nuorena kaverina, hän näkee nyt niin kuin uuden talouden tässä näin. Ja se on niin kuin hatunnosta. Hatunnosta hänelle siitä, että hän uskaltaa muotoilla sen mielipiteensä tällaiseen muotoon, koska se on niin kuin, siinä on aika negatiivinen historian havina taustalla, terveiset IT-buumi, mutta yhtä lailla niin se logiikka on siis tämä, että nyt jos 10-vuotisesta bondista ei saa enää Jenkkilässä kuin 0,5% ja osakkeista saa jonkunnäköistä reaalituottoa ihan niin kuin osinkojen niin kuin tulosteon kyvyn kautta, niin jos inflaatio lähtee tästä nousemaan, niin tämä 10-vuotinen bondi tekee turskaa. Se sijoitus on niin kuin ihan sysi-susi, jos näin pääsee käymään. Eli sä et saa sitä samaa ostovoimaa takaisin 10 vuoden kuluttua enää
jos sen korko on vain se 0.5%, ja jos inflaatio on sitten 1% tai 2%, niin se on niin kuin huono sijoitus. Osakkeet sen sijaan niin pitää hyvin pintansa inflaatiomaailmassa, koska siinä niin kuin logiikka on se, että yritykset pistää niin kuin nostattelemaan hintoja sitä mukaan, kun se inflaatio tikkaa ylöspäin, ja näin ollen niin osakkeita pidetään yleensä ihan hyvänä inflaatiosuojana. Ja nyt sitten, koska tämä on näin, ja koska määrällinen elvytys, ja koska sitä rahaa näin ollen on niin julmettomasti ympäri ämpäri, niin se niin kuin kärjistää, niin sanotaan näin, että bondi on niin kuin kuollut. Vaikka se on niin kuin markkinana reilusti isompi kuin osakemarkkinat, niin siis kokonaislukuna, niin se on niin kuin huono sijoitus, meni niin tai näin. Ja näin ollen tästä syystä ja siitä syystä, että keskuspankit tukee markkinoita, pitää korot alhaalla, pitää markkinat toiminnassa, tästä syystä, että erinäiset valtiot kaataa toinen toisia suurempia tukipaketteja talouteen, ja siitä syystä, että markkinat selvästikin katsoo, että koronavirus tuli ja meni, että me ollaan nyt niin kuin lasketaan sitä tartuntakäppyrää alamäkeä, ja se on sitten sillä selvä ja avot ja sitten homma hoidettu, ja sitten seuraavaksi tulee koronarokotus, joka hoitaa sen hännän sitten siitä pois, niin näistä syistä osakemarkkinat on nousussa. Mutta yhtä lailla niin nämä pahat tuloksethan ei ole vielä niin kuin välttämättä jalkautunut meidän kaikkien tietoisuuteen. Me ei vielä tiedetä, minkälainen niin kuin de facto kraateri tässä on syntymässä. Se voi olla, että se on se -30% se Jenkkilän BKT Q2 mukaan luettuna. Ja silloin, jos se on näin, niin se on niin kuin äärimmäisen huono. Jos se on vain -15, niin se on hyvä uutinen, koska markkinat on ikään kuin odottanut pahempaa. Mutta yhtä lailla niin viruksethan on siinä mielessä hassuja, että ne tyypillisesti tulee sitten kuitenkin aalloissa. Ja tästähän puhutaan jo ihan yleisesti, että seuraava aalto tulee, ollaanko valmiina. Ja tässä on niin kuin hyvä esimerkki. Hokkaido Japanissa niin on alue, tällainen pieni, no ei se nyt niin pieni ole, mutta kuitenkin niin kuin monen miljoonan... Saari. Joo, monen miljoonan ihmisen paikka, jossa tämä koronaviruksen seuraava aalto on tullut. Ja siellä on todettu, että koronavirusta pystytään torjumaan, tai siis siellä ja ylipäätänsä tiedetään, että koronavirusta pystytään torjumaan kolmella tavalla. Yksi on rokote, yksi on se, että suljetaan yhteiskunta, laitetaan se kiinni. Niin vähän tukahduttaminen, joo. Juu. Ja sitten se kolmas on se, että testataan ihan vimmatusti, eli siis kaikilla on periaatteessa joku live-testi niin kuin tuossa suonessa kiinni, ja heti kun se huutaa punaista, niin sä juokset himaa ja laitat itse karanteeniin. Siis periaatteessa tällä tavalla, ja nyt kun ei sellaista niin kuin suonen sisäistä hälytystä ole olemassa, niin se tarkoittaa sitä, että jengiä pitää testata niin kuin jatkuvasti, siis viikosta toiseen, niin kuin ei pelkästään kertaalleen, vaan useampaan kertaan. Ja sitten niin kuin selvitetään ne yhteydet, mitä tällä ihmisellä on ollut, ja laitetaan kaikki karanteeniin. Tämä on hirveän työläs vaihtoehto, ja Hokkaidossa ollaan päädytty siihen, että alkaen niin kuin just tällä hetkellä, niin siellä ei ole resursseja tehdä tätä hommaa. Ja totta kai se on aika jyrkkä huomio siitä, niin kun jos vertaa siihen, että tämä niin kun, yhteiskunnan sulkeminen maksaa ihan hemmetisti, niin että laitettaisiin ihan jokainen kansalainen testaa itsensä joka toinen minuutti, niin se on todennäköisesti kuitenkin halvempaa, jos se vaan olisi mahdollista. Eli tähän varmaan pyritään tässä kuviossa, mutta näin ollen niin loppupeleissä tässä tulee käymään niin, että nämä tartuntakäppärät lähtee taas vähän nousuun, ja se torjuntamenetelmä on, riippuen vähän tilanteesta, niin ensin yritetään niin kuin lähtökohtaisesti testata niin paljon kuin pystytään, ja sitten kun huomataan, että ei hemmetti, tämä lähtee nousuun tästä, niin sitten yhteiskunta taas säppiin. Et niin kuin se on hyvä niin kuin henkisesti varautua siihen jollain tavalla. Olkoonkin, että koronavirus mutatoituu vähän hitaammin, tai siitä on merkkejä, että se mutatoituu hitaammin, mutta kuitenkin.
Ja nyt sitten tässä on myöskin sellainen huomio, että koronaviruksen ei tarvitse enää lähteä niin kuin Kiinasta ottaa lentokoneen ja lentää jonnekin muualle tartuttaakseen jonkun muun paikan tai mutatoidun koronaviruksen. Ei tarvitse lentää minnekään tartuttaakseen niin kuin saadakseen aikaan uuden aallon, vaan koronavirus on jo kaikkialla. Ja näin ollen se elää sellaista omaa elämää erinäisissä yhteisöissä, Italiassa, Euroopassa ylipäätään, Jenkeissä, Aasiassa, kehittyvissä maissa. Ja jonkunnäköinen, taas kerran kun katsoo Espanjan taudin näitä eri aaltoja, niin se on ihan niin kuin, vaikuttaa ihan selvältä kuin puikki, että sieltä tulee niin kuin seuraava aalto. Ja se kun tulee, niin se uutinen on huono asia markkinoille, koska sitä ei ole hinnoiteltu tähän näin. Ja näin ollen, niin tämä varmana tietona pidetty pörssiromahdus syyskuussa, niin se on aika sattumoisin aika hyvään kohtaan laitettu, jos miettii ajoittaa Espanjan taudin seuraavaan aallon tulemista näihin tähän koronaviruksen aaltoiluun. Okei, mä tiedän, että sä haluat tehdä itsestäsi legendan nyt ennustamalla syyskuuhun tätä, mutta jos nyt kelataan takaisin vielä siihen bondit, niistä sanot tuottoa, osakkeet, hinnat on älyttömän korkealla, niistä saa osinkotuottoa, mikä on pikkusen parempi kuin 10-vuotisen jenkkibondituotto, mutta tuotto on matala kuitenkin. Eli kumpikaan näistä ei ole niin kuin superhyvä sijoitus, vaan enemmänkin, että osakkeet tällä lepikön logiikalla voisi olla pikkusen parempi kuin bondit. Mutta kumpikaan näistä on hyvä sijoitus. No se on parempi, se oli se lopputulema tässä, että nyt etsitään sitä turvasatamaa. Että jossain se on pakko olla. Että eihän nämä nyt ole semmoinen, että all in nyt saman tien. Tiedätkö, että kun toi on vaan pikkusen huonompi kuin tuo toinen, mikä on kuitenkin tosi huono. Joo, ei kun lepikän aikajännehän on sekunti. Mutta et se voi olla, että sen käsitysasioista on jo muuttunut. Mutta tässä niinku taustalla on se, että jos uskoo inflaatioon, niin silloin se bondi on niinku ihan sysi huono, että se ei ole niinku vaihtoehto. Tällä hetkellä tosin markkinat eivät usko siihen, että korot lähtisi nousuun, mutta koska milloin markkinat noin yleisesti on osannut arvioida, mitä tulevan pitää. Mutta Jenkeissä on vielä näkemättä se, mitä tapahtui euroalueella. Ei kukaan uskonut, että korot voisivat mennä tällä negatiiviseksi. Ja kyllä ne meni. Ja silloin bondisijoittajat teki vielä sen hetken erittäin hyvää tuottoa, kun joku pitkä bondi, mikä sulla salkussa menee vaikka 0,5% plussalta, 0,5% miinukselle, niin se oikeasti tekee kutaa tuotolle. Kyllä. Ja nyt sitten se ongelma on, että kun mennään toiseen suuntaan, niin se bondi on niin kuin ikään kuin huono. Niinpä. Mutta siis joka tapauksessa, summa summarum, osakemarkkinat erinäistä listatuista syistä on hirveän bullish. On täysin mahdollista, me tehdään all time high tässä vielä kevään aikana. Kukaan ei oikeasti osaa veikata tai kukaan ei tiedä, minne osakemarkkina oikeasti menee. Todetaan nyt se tässä, että tässä niin kuin mekin vaan viisastellaan niin kuin, ja kaikki muutkin, jos joku väittää, että se tietää, niin sitten kannattaa kiertää se mielipide kaukaa. Mutta yhtä lailla, niin jos tulee siis sellaisia säröjä, jotka, siis huonot uutiset sellaisenaan, ei tällä hetkellä hetkalta osakemarkkinoita pätkääkään, osakemarkkinoiden tämän bullrunin akilleksen kantapäät ovat kaikki merkit siitä, että oho, se rokote ei tuukkaan ihan heti, tai että niin kun, joudutaan sulkemaan yhteiskuntia uudestaan. Se olisi niin kuin sellainen, että nämä on niin kuin huonoja juttuja. Nämä katkaisee tästäkin niin kuin hyperventilaatio bullrunista. Kameliselkä menee naksipoikki siinä vaiheessa, kun jenkkilä pistetään uudestaan kiinni alkusyksyn. Ihan varmasti. Ja valitettavasti nämä niin kuin kehittyvien maiden koronatartuntatilanne on siis äärimmäisen suuri riski, johon länsimaatta teollistuneet maat ei voi jättää niin kuin kehittyvät maat niin kuin oman onnensa nojaan, meillä ei voi olla 2 miljardia ihmistä, jotka yhtäkkiä saa sen tartunnan ja sitten 4% niistä delaa. Et siis
siinä vaiheessa on hapet vähän huonosti. Et se on niin kuin yksi asia, joka on myöskin jäänyt hyvin, hyvin vähän pienelle huomiolle. Et vielä sellainen tarkennus tähän näin, että miksi mä koko ajan puhun tästä Espanjan taudin vertailusta, niin se on ihan se ja sama, miltä se molekyyli näyttää niin kuin Espanjan taudin osalta tai koronaviruksen osalta. Mä en ole mikään lääketieteilijä, ei voisi vähempää kiinnostaa. Hassun näköinenhän se on, kun sillä on näköjään jonkun antennit päässä joka puolella. Mutta niin tämä on täysin besides the point. Se, mikä on niin kuin relevanttia, on se, että koronavirus tarttuu kantajalta, jolla ei ole symptoomeja. Eli jos sulla oli Ebola tai joku muu SARS tai joku tällainen, niin sullahan niin kuin tippui silmät päästä, niin eiköhän ihminen ymmärrä, että sillä on joku niin kuin paha ongelma. Näin ollen niin ikään kuin joutuu karanteeniin tai laitetaan hoitoon tai whatever. Mutta koronavirus kun on edelleen on sellainen, että sulla ja mulla voi olla tämä koronavirus ja se elää omaa elämänsä meidän kropassa ja sitten se mutatoituu meissä ja sitten se lähtee siitä niin kuin laukkaamaan jonnekin muualle, niin tämä on se ongelma. Siis tämän takia me ollaan ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa jouduttu laittaa yhteiskuntia kiinni, koska tosiaan me kantajat, niin kukaan ei tiedä, kuka kantaa sitä virusta. Näin ollen, niin koronaviruksella ja Espanjan taudilla on ihan samat ominaisuudet sen suhteen, että sitä voi kantaa ilman, että oireilee, ja että todennäköistä on, että itse asiassa 4/5 ihmisistä oikeista tartuntatilastoista, niin 4/5 ihmisistä ei ole näitä oireita. Ja sitten se tappotahti, jotain 3-4% siitä, jotka on saanut sen tartunnan, niin se vastaa nämä kaksi peksiä vastaa ihan täsmällisesti Espanjan tautiin. Ja näin ollen, se on yhtä paha, ja vaikka se ei sitten loppupeleissä tappaisi yhtä paljon väkeä, koska meillä on paremmat laitteet ja hengityssysteemit, ja meillähän on kaikilla hengityssuojat nykyään ja näin, niin yhtä lailla se johtaa siihen, että näitä yhteiskuntia joudutaan laittaa säppiin. Ja se on taas, se on niin sellaista myrkkyä niin kuin palvelualoille, jotka edustaa 60-70% teollistuneiden maiden BKT:stä, niin kuin you do the math, se ei ole hyvä asia. Ei sit millään. Ja nyt sitten jos katsotaan aaltoja, koronatartunta-aaltoja, nyt jos meillä oli tässä tämä ensimmäinen ja se on vähenemään päin, niin kuukauden sisään niin Kiinassa pitäisi syntyä se seuraava oikein vakava uusi tuleminen ja toivottavasti mikään näistä tulemisista ei sitten ole sellainen W-tyyppinen virus, joka tappaa niin kuin lapset, työssä käyvät ja eläkeläiset. Et Espanjan taudissa siinä kävi just samalla tavalla, että siinäkin aluksi niin se tappoi vaan vanhat, ja sitten siitä tuli tällainen W, että se alkoi tappaa kaiken näköistä väkeä. Se voi vain kuvitella, että jos tällainen hetki tulee, Miikka, kun sen heräät aamulla ja sä kuulet, että ei jumalauta, Jenkkilässä on uusi tartunta-aalto. Lääkärit ei oikein ymmärrä, mitä sillä on tapahtunut, se käyttäytyy vähän eri tavalla, ja nyt ilmeisesti tilastojen valossa näyttää siltä, että se tappaa lapsia ja työssä käyviä. Niin, mitä sä luulet käy osakemarkkinoilla? Martti, toi sun sepostus rupeaa melkein olemaan niin K18-kamaa, että mä en tiedä, onko meidän kuulijoilla edes mahdollisuus jatkaa tätä kuuntelua yhtään pidemmälle, tai täytyy laittaa vaippa pöksyyn, että siis oikeasti tuo pelkokerron, toi nousee ihan omissa vääreihin, kun sä tolleen tätä lähdet esittämään. No mun mielestä se on vaan toisaalta niin kuin tosi naivia, että jotenkin ihmiskunta, niin kuin toisaalta sellainen kanta, että me ajatellaan niin kuin sitä positiivista, että kyllä tämä tästä, koska se johtaa sellaiseen valheelliseen turvallisuuden tunteeseen, joka muun muassa nostattaa osakekursseja, mutta myöskin siihen, että meidän niin kuin tavallaan meidän varautuminen tähän tilanteeseen going forward niin kuin tulevaisuudessa niin ei ole sitä luokkaa, mitä se muuten voisi olla. Ja omalta osaltani tässä on tällainen betti, että meni niin tai näin, niin mä voitan. Eikö niin? Tähän on sellainen you can't lose. Että jos mä oon nyt sitä mieltä, että syksyllä niin kuin
markkinat kraateroituu sen 60% plus, niin sitten on ihan ok, mä olin oikeassa, mä voin taputella itseni selkää ja niin kuin alkaa keskittyä siihen olennaiseen, eli taas käsien pesuun ja etäisyyksien pitämiseen ja näin poispäin. Ja jos mä oon väärässä, niin meillä menee hyvin, meilläkin on duunet tallassa, ihmisiä säästyy, kaikki on hyvin. Mä tykkään tällaisista win-win-beteistä. No, mut hei, suosittelen muillekin. Niin, kun sä noin esität, niin toihan kuulostaa ihan että joko sä oot oikeassa tai väärässä, mutta joka tapauksessa tulee voitto. Kyllä. Niin, joko se on itselle tai sit ihmiskunnalle. Niin. Mutta mä luulen, että nyt ollaan niin syvässä päädyssä, että pidemmälle me ei voida mennä. Dataa tulee koko ajan lisää. Että viikko, kuukausi tasolla, Q2 jälkeen me nähdään, että mitkä firmat edes pääsee Q2 läpi. Kuinka moni jäi sinne niinku matkalle. Että ne ei tuu sinne maaliviivalle, mikä on siellä kesäkuun lopussa. Että no sano siinä vaiheessa, että nosti kädet pystyä, että ei pysty enää. Ja sen jälkeen sitten ne, ketkä pääsee, niin voittaja vie sitten lopulta ne markkinaosuudet, jos täällä on ketä ihmisiä enää jäljellä. Kyllä, ja mä luulen, että se haitta siitä, että varautuu pahimpaan, on huomattavasti pienempi kuin se, että ei tee sitä. Niin siinä mielessä, niin me kun puhutaan talousasioista, niin mä luulen, että meidän Raapodin jakso ja nämä säästövinkit sun muut, niin nämä kannattaisi niin kuin ottaa kovaa käyttöön ja kouliin niin kuin läpi viimeistä piirua myötä. Siellä on hyviä neuvoja siitä, että miten pystyy säästämään, järkkäämään taistelukassaa, järkkäämään lyhennysvapaata, mikä näköjään nyt pankilta saa. Se raha, mikä sieltä säästyy, hän ei kannata tietenkään laittaa kulutukseen, vaan niin kuin talteen niin, että jos ja kun, niin on ainakin niin kuin nämä niin kuin rahalliset asiat kondiksessa, että se kestää tällaista paskamyrskyä, mitä ei ihmiskunta tähän mennessä vielä nähnyt. Ok, mä luulen, että me tältä erää lopetellaan tähän. Totta kai sun täytyy käydä kommentoimassa. Pistä Twitterissä #rahapodi, käyt laittamassa mailiin rahapodi@nuude.fi, tai sitten ihan tuossa vaan YouTube-striimin alle kommenttiin. Oli se sitten ETF, kuka säästö palvelumaksuu, näitä Finnairia, Nokiaa, työeläkeyhtiöiden sijoituksia, mitkä näyttää ainakin, että Q1 ei mennyt ihan putkeen, tai sitten, että mikä sun oma näkemys on tästä koronasta, pörssikursseista, mihin ne on niin kuin matkalla. Siis oikeasti voi sanoa, että me ammattilaisetkin täällä ollaan, me ollaan ihan sormi suussa ja mietitään, että mikä se suunta tässä on. Että huomaat, että tämä keskustelu on aika paljon spekulointia siitä, että mikä tässä nyt oikeasti voisi aiheuttaa. Mutta Mikko, tämä on pelkkää spekulointia. Tämä on pelkkää tällaista viisastoilla. Tässä vähän pitää semmoista pientä ammattietiikan rippeitä tässä. Tiedätkö, että jotain hantsi olisi itselläkin, mutta tämä on aika pitkälti pelkkää spekulointia. Kyllä. Ei muuta kuin hei, hauskaa vappua ja ensi viikolla taas sitten uudet kujat ja kuviot. Moi. Yes. Moi.